0-0 lukemat. Edelleen Joensuussa keskustaa pelataan sinne, yrittää maalin eteen. Väisänen kuitenkin hyvin Väänäsen kanssa katkomassa. Väänänen pelaa hetkeksi pallon väljemmille vesille ja sitten veto lähtee. Sitten veto lähtee ja ensimmäinen maali näkee päivän valon. Ja Hawks iskee tämän ottelun ensimmäisen maalin ja maalintekijänä numero 46 Juho Kurtti. Ja siitä keskustasta löytyy tilaa. Aivan ei pääse jospa katkoille. Katko Arnio. Alaspäin Arnio. Tuunanen jatkaa päätyyn. Pohjanmaa yrittää sinne maalin edustalle ja jälleen mennään toiseen suuntaan. Hyvin pelata ja no, siellä tulee Naakalle paikka ja Naakkahan käyttää tämän tilaisuuden välittömästi hyväkseen. Loistavasti pelattu kääntö siinä jospalta ja punanutut iskivät pelin tasoihin ajassa 25-12. Loistavasti sinne karvaa kyllä Tuokkola naakata pallon pois. Holopainen pörräyttelee, pelaa sinne alitupalle. Alitupa maalin taakse. Saa siihen tilaa Hämäläinen. Alitupa. Ja veto lähtee ja on näyttävä kuti. On. Laita poika sinne hyllylle ja alitupahan laittaa ja numerot vaihtuvat 1-2. 15-56 ja aivan ylähyllyllä käy tämä pallo ja sujahtaa myöskin verkon perukalta hyvin nopeasti pois. Siellä tuomari on kuitenkin hyvin sijoittunut ja sieltä sivaltaa alitupaa. Jospan 2-1 johtoon. Toistavasti puolustaa Tirkkonen ja edelleen pysyy sitten Kataja Rahko pallossa. Väisänen tulee ja nyt sitten tulee kyllä myöskin rikettä siellä. Tässä kohtaa ei pilli soi kumpaakaan suuntaan. Ja veto paikalle ja Tulinin kuti lähtee. Tulinen kuti lähtee sieltä Riku Tolperilta ja pallo myöskin aivaa sinne hattu hyllylle. Numerot 2-2 ajassa 38-21. Siinä semmoista havaijipallon tynkää niin sanotusti. Ohi, Aaro Pohjanmaa sieltä kokeilee. Nopeasti jälleen tilanteet vaihtuu. Loistavasti pelataan keskeen. Laakso toiselle puolelle ja sinne yritetään takatolpalle. Ja sitten tulee näyttävä ratkaisu. Sitten tulee näyttävä ratkaisu. Jasse Tuunanen nostaa sinne etu yläkulmaan ja siirtää vierailijat 3-2 johtoon. 48-14 pelattu. Pohjanmaa vastaa Forström. Leftin kaveri lähtee hieman oikeapuolelta hakemaan. Forström tulee reilusti vastaan. Hyvä Hollanti! Ja sitten nostaa Pohjanmaa yli maalin. Ja onko sitten psyykkäys, mikä toimii? Hyvin vie sinne vasemmalle puolelle, nostaa yli. Ja toistavasti on Forström myöskin mukana pakottaa kaverin nostamaan mahdollisimman ylös. Ja tämä menee. Harkka sillä jatkuu. Yksi sekunti sinne jää. Ja ei tule vetoa ja siitä Hawks nappaa. Nappaa 2-3 vieras voiton. Hawks jatkaa erinomaisia otteitaan. Selvästi piristynyt valmentajan vaihdoksen jälkeen. Ja ottaa myöskin Joensuusta 3 pistettä matkaansa. 2-3 voitto vierasjoukkueelle. Vierasjoukkueelta tänään onnistuu.